Warning, autopilot. Pull up. Dying to be altitude. Quitti. Varmista. Joo. Siellä siitä eteenpäin. Sen tien on. Kello 6. Joo. Siellä oli 3 savupilveä. Joo, visuaali. Mene vaan, mä tuun perästä. Hog 1, Yankee 6-1. We have contact 2 IFEs on the road 2,000 meters west of our position. Repeat, 2 IFEs on the road west of our position. Pull up! Altitude. Warning, autopilot. Joo. Joku poras multa sitten avioniikan pilalle. Joo. Tässä pohjoispuolella on vielä jotain. Jos mä lensin kaupungin eli pohjoispuolta tähän etelään, niin sitten pamahti silleen, että mulla hävisi MFD ja jotain muutakin. Täällä oli yksi. Hän se tisvutta sitä. Ping of death. Hei, kyllä siellä ammutauto. Hirveä ammutauto on just se joen yli. Joo, mulla löytyy hetki. Sen sähkötolpa siinä vähän. Sähkötolppa. Siis omien lähellä ja. Okei, katsotaan mitä mä saan aikaan. Mä käyn vähän, mä tuun siihen sautista päin. Yritän ampua omista poispäin se pommi. Mä näen, että ne ampuu tonne jonnekin nordin suuntaan. Ja se on noin danger close, ihan siis tossa tutussa. Okei. Okei, okay, in. Se pitkulaisiin taloja, niitä on vielä tällä puolella. Jaa, sai peut irti. No se oli just siinä mitä tilalla. 6-1, we got enemy vehicles spotted on the road 1500 meters east of our position. I repeat, enemy vehicles on the road 1500 meters east of our position. They're at a T intersection on the road south to Amber-Laurie. It looks like they're trying to block us in. No voi helvata. Sattukohan pikku Blue on Blue tossa. Nonne. Ainakin ne lopetti ampumisen siihen, koska ne ampui tuonne norttiin päin. Tossa.
Käs sä ropaa sitä. Pull up! Pull up! Tuo on mihin osmuttori. Pull up! Joo, visuaali. Visuaali ampuu edelle. Aa, nyt tulee tuolta tieltä. Joo, visuaali tielle, minäpä menen sinne kiinni. Joo, minä menen kiinni sinne. Mulla on raketteja vielä, mä menen sisään. Ammua, osuinko mä? Aika lähellä. Ampuu tuo. Joo, vis. Okei, in. In post. Pull up! Pull up! Rajusti kolisee mulle. Joo, sieltä ammuttiin. Lähempää omien ammuttiin minua. Visuaali in. Äskeisin kohtas. Taas ohi. Ja kolisee niin perusti. Pull up! Pull up! Altitude! Altitude! Pull up! Pull up! Hog 1, Yankee 6-1, contact. Yo, it's one group popping out of the trees, to our east, 1,000 meters, just south of the road. We're marking them with smoke. Hog 1, Yankee 6-1, good hits on that west it's group. A good hits on that west group, keep it up. Nyt kuolee väkisin. Ai kun tulee kuulla. Joo, ei meillä riitä aseet näin. Ollaan liian huonoja ampumaan. Pull up! Pull up! Koopi. Ootan hetki. Pull up! Pull up! Kuitti, yritän tulla perästä. Danger close.
trackia rahaa alua sitten. On mahtava. On tuli takaisin. Ei oo. Minä yritän sitä kolmatta etsiä sit, mä en näe sitä. Joo. Sitten hyvin kolise. Tätä on muokattu kyllä aika paljon. Ei mun mielestä ollut näin pitkä tää alkutappelu ennen. Joo, tää on tosi haastava vielä. Joo, pitää ottaa hyppy minunkin, mä otan uuden kone, kun mulla on ne rikki tää. Jep.